Hei! Moi! Ollaan tultu Kiilopäälle ja tarkoitus lähteä tunturiin 2 viikoksi suurin piirtein. Ahkiot, sukset, retkikaverit. Ilkka ja Tarja. äitejä siellä mukana. Täällä on kaamossa aika. Aurinko ei nouse, mutta valosan aikaa ehkä 4 tuntia päivästä. Miku lähtee peltosilla 2,5 metrisillä. Sitten se on tehnyt omat karvat sinne lenkeillä, eli lisäkarvaa. Me lähdetään näillä. Kuka hienosti lausuu, okay, backgroundi tai jotain. Eli me lähdetään näillä kokemaan. No niin. Let's go. Oletteko te käynyt hiihtää tänä talvena? Ei kertaakaan. Me säästettiin tälle lenkille. Me säästettiin tää 15 vuorokauden lenkille kaikki Paukut he. paukut. Joo. Kävimme tuossa vuokraamassa vähän kyselee neuvoja ja kuulemma siellä on aika paljon sulia, soita ja jokia ja puroja. Niin mitä 2 kumisaappaat vuokrattiin sieltä, että jos se joutuu kahlaamaan. Mut katsotaan. Kyllä mä luulen, että hyvä tulee. Aikaa on nimittäin. Aikaa on, ruokaa on ja... Joulumieltä. Niin aivan, nythän on jouluviikko itse asiassa. Aatto. Eli joulu ja uusvuosi tunturissa. Mut nyt sukset jalkaa ahkiovetoon ja let's go! Vielä suksi luistaa. No niin. Ollaan nyt kappaleen matkaa noustu tuolta Kiilopäältä ja tossa on se Niilanpään porokämppä. Pidetään siinä pieni tauko varmaan. On mä en tiedä, ei varmaan niinku kamerassa näy, mutta aivan sairaan makeet värit. Tässä on ihan hyvä merkitty reitti tonne Niilan päälle, mut sit siitä eteenpäin ei kai oo. Vähän pelottaa, jos sit joutuu tommoseen tunturikoivikkoon lähteä tän ahkionkaan, niin mitähän siitä tulee. Nyt lähdetään yön selkään tai itse asiassa iltapäivähämärän selkään lähdetään kohti. Olisiko kello jotain 2? Niin, 2-3 suomun ruoktua. 10 kilsaa luulisin, että on. Ja jos ei jakseta, niin teltta pystyyn. Kello on tosiaan vähän yli 3 ja täällä on jo ei pilkkopimeetä, mutta ei kyllä mitään muotoja enää näe. Muuta kuin ehkä vähän tunturihuippuja. Täällä on alamäki. Pakko oli vilostaa vähän GPS:ää, kun ei tiedä yhtään missä on.
Ympärillä vaan pimeyttä ja tyhjyyttä. Mut ilmeisesti ollaan ihan oikealla suunnalla. Aha. Nyt on jyrkkä mäki. Oli kyllä hienon näköistä. Laavu. Seis! Hiihdät sä mun suksien päälle? Eihän täällä pimeässä näe. Ei, kato tohon oikealle. Ai tässä on tää laavu. Eli se on sit suoraan vielä. Mut sitä mä ajattelin, että mä en tähän ehkä pysähtyisi, kun nyt on hyviä voimia. Joo, ei jatketaan vaan. Joo. Noniin, eli matka jatkuu kohta. Matka jatkuu. Hinnepä. No niin, saavuimme nyt tänne mikä tää oli? Suomun ruoktuvalle. Hyvin meni matka. Nyt lämmittämään tupaa. Kierrättääks lämmitin? Se on hiihtovaelluksen toinen päivä ja ei mikään lentävä lähtö tänään, mutta paljonkohan kello on 11:30. Vähän satelee lunta, mutta ei ole niin kova pakkanen kuin eilen. Eli eilen hiihdettiin Kiilopäältä Suomuruoktu ja tänään sitten hiihdetään Vintilätunturin kautta Tuiskukuruun. Ja siellä ollaan pari yötä. Täällä on ehkä 5 senttiä lunta satanut, mutta kelkkaura näkyy hyvin. Siinä on aika jyrkkä mäki. No niin. Apuu vaan ja kääntyykö jyrkästi? Joo. Täh? Joo. Se kääntyy oikealle, sitten se kääntyy tuolla lopussa vasemmalle. Ne. Mä taidan mennä tosta sivuraidille. Se liukuu tuolla. Kato. Sieltä tulee jyrkkä käännös. Noniin, metsäeka. Tulee lunta niska. Tuiskukurua kohti mennään. Tilkka on kyllä aika. Salee vanha syöksy laskee. Niin jo. Muun muassa.
Nyt alkaa sitten vissiin nousu tonne tunturiin vähän ylemmäs. Kuulemma kettumainen nousu. Tässä on joku tosi pieni mökki. Tämä on puuvaja. Tässä on nuotiopaikka. Kyllä. Ehkä niinku ihan pikkasen enemmän pitoa kaipaisi näissä mäissä. Kyllä tää matka etenee hitaasti, mutta raskaasti. Aha, sitten sinne. Oikeesti. No hyvänen aika. Mä en tiedä, saaks me tota ahkiota ylös. Se niinku jyrkkenee vielä tuolla ylempänä. Mä luulen, että mä menen täältä umpisen kautta. No joo, enkä tiedä, onko tää yhtään helpompaa. Aika moista. Upottaa. Mä sitä on kelkka jäljellä takaisin. Huhhuh. Oli tiukka nousu. Oli tiukka nousu. Sitä saa mitä tilaa. Pitää kaivaa jotain ruokaa. Alkaa eväät loppumaan. Ja sit pitää vettä tankata. Sitten vaan kun muistais vielä, että minne on pakannut kaikki. Ollut kyllä aika raskaita viimeiset kilometrit pelkkää nousua. Välillä aika jyrkkiäkin paikkoja. Eiköhän se olla tasottumaa tosta pikkuhiljaa. Mä en tiedä, toi äiti ja Ilkka otti noin sukset veket tossa, kun oli niin jyrkkiä nousuja. Sit varmaan jos on tasaisempaa, niin niiden liikkuminen on sit varmaan vähän hitaampaa. Täytyy varmaan jäädä odottelemaan. Suklaata taskuun ja mä teen pari tortillaa tosta myös. Plätyt. Sitten vaan rullalle ja povari pysyy vähän lämpimänä.
Joo. Onko tää se suo? Tää on suo. Joo, eli tosiaan hukattiin toi kelkkajälkikin tossa ainakin joksikin aikaa. On suksia ei välillä näy, kun täällä menee. Kyllä ne kärjet aina välillä tuolta tulee hangesta esiin, mutta onneksi ei ole enää vissiin kuin 3 kilometriä Tuvalle. Ehkä näemme siellä. Täällä on nyt kolaripaikka. Peräänajo. Kaikki kunnossa. Kaikki on kunnossa. Hyvä. Lapin lumi on pehmeät. Ja sulla on nopeat sukset. Joo. Näin, pääsimme hengissä. Juuri hengessä tänne Tuiskukurun Tuvalle. Joo, täältä voisi kommentoida, että muistakaa katsoa ne komeat kaatumiset. Tehkää perässä. Nyt tavarat kantoon ja sitten ruokaa. Joo, jotain varmaan kannattaa syödä. Onko nyt tipahtanut joku? Se on aurinkokuivattu tomaatti. Jos et tykkää, niin älä sitä. Onko sinne tipahtanut? Kato No, nyt. Anna justua. Täällä on jotain outoa tällä Tää laitat tuonne. Joo, aurinkokuivattu tomaatti. Se on hyvä, se on suolainen. Okei. On hyvä. Hyvää joulua. Tänään on jouluaatto ja tosiaan välipäivää vietetään täällä Tuiskukurussa. Aletaan tekee vähän jouluruokia kohta ja vissiin muutamat lahjatkin on mukana. Nää taas kärähtää heti. No, leikataan pois sitten. Et on paha. Tää on tofusta, manteleista, hasselpähkinöistä tehty niin sanottu vegekinkku eli venkku. Hyvää joulua. Tuiskukuru. Joo, Tuiskukurun joulua. Hyvää joulua, Ilkka. Arvaatko mitä saat? Juliakarkkia. Ei oo. Väärä arvaus. Eikö? No kettukarkkeja. Joo, kettukarkkeja. No niin. No nyt sinä Noniin, silmät no. kiinni. Mitähän sinä olet saanut? Kouvola lattessa. Suomen paras latte. No niin. Sitten. No sitten on se Mikaeli. Tässä on sinulle sukka, huomaatko? Se on ihan Puhdas. Se on puhdas se uusi sukka, mutta se ei ole sinulle. Sinä sait kokeilla
ja arvata, mitä tuommoisen sukan sisälle voisi laittaa. No nyt. Nyt se tulee. Nyt silmät. Eli, olkaa hyvä. Oho. Tämä taitaa olla Ilkankin pitkään mainostama maailman paras termospullo. Olisiko näin? Oikein. Hyvää joulua. Kiitos. Kiitos. Lämpimiä retkiä. Kiitos. En ole raskinut itse ostaa, kun se on Joo, kallis. Joo. Ilkka sen keksi. Vedetään kunnon jouluähkyt. Kyllä vähän pitää herkutella. Kerran vuodessa. Vaan. Pienten tiukujen on korvia, tassuja, pulleita, mossuja. Häntiä viilisten. Saavuimme ilmeisesti Luirojärven rantaa. Mulla kyllä uppo. Kato, Kuuselan kämppä. Tuosta vähän eteenpäin, niin siellä oli valoja. Joo, siellä on ne isot kämpöt. Joo. Mut mennään nyt ensin lämmittää toi. Ja sitten ne isommat perässä. Kivat portaat. Tää on Kuusela. Ja tultiin nyt tänne Luirojärvelle. Tää on tää Kuuselan kämppä, ei ole kovin iso, mutta kyllä tänne niinku 3 henkilöä majoittuu ihan hyvin. Ja reissun jatkosuunnitelmista ei olla ihan selvillä. Ilkka vissi on vähän nyt tulos kipeäksi ja itse asiassa mullakin vähän nenä tukossa, niin saattaa olla, ettei tästä enää kauemmas lähetä välttämättä. Mut
Huomenna olisi tarkoitus lähteä käymään tuossa Sokostin huipulla, jos keli sallii. Ja sitten en tiedä, pilkkiminenkin vähän kiinnostaisi. Kairaa nyt ei tullut mukaan, mutta tuossa on kirves, niin sillä nyt saa jonkinlaisen reijän varmaan jäähän. Nautitaan nyt täällä kämppäelämästä ja katsotaan mitä huomenna tapahtuu. Mitä tapahtuu? Minä säädän sauvat ja sitten tulee tapahtumaan se, että lähdetään huiputtaa Sokostia. Pakkasta on kai 26 tai risat. No Mikun mittari näyttää kyllä 30 ja jotain yksi. Okei. Et siltä väliltä. Menkää tuosta autiotuvaa ja katsotte siitä. Niin jos, joo. All right, mut valmiina lähtöön. Me ollaan nyt reilu parisataa metriä noustu ja näytti tuolta alhaalta, että on tunturit pilvessä, mutta ei, se on toi kaikki muu on pilvessä. Tunturin huiput näkyy, ne on auki. Aivan sairaan hienon näköistä. Vielä on tonne huipulle matkaa ja se alkaa jyrkkenee nyt. Varmaan ainakin toiset parisataa metriä. Huipulla. Huipulla ollaan. Paljonko noustiin? 4,5 metriä. Sitä luokkaa varmaan. Alkaa tulee sen verran pimeätä, että tonne pilvien sekaan kun lasketellaan, niin on oma niin jännitysnumeronsa. Nyt jotain juottavaa evästä. Kuumat kakkaut ja voileivät. Kyllä.
Olipa hyvä. Kippis. No niin, sokostilaiset kaakaot. Joo. Alussa on siinä. Sullakin toi tippa. Tippu sullakin. Nenässä? Niin. Joo, no. Ja tultiin nyt niinku sumun sisään. Ei oo kovin paljon näkyvyyttä. Tietysti täällä on aika pimeätäkin, mutta tuntuu, että toi lampun valo ei niinku yllä juuri mihinkään tässä sumussa. No, seurataan näitä samoja jälkiä, mitä tultiin. Eiköhän me löydy alas. Meissä oli semmonen reissu tonne Sokostille ja nyt varmaan saunan lämmitykseen seuraavaksi. Ei oo hätää. Hänellä on hyvin lempeä katse. On. Joo. Niin, mikä on? Se on kauhean seurannut. Joo. Kyllä. Mutta ei mitään, kun on hyviä uusia vuosia teille kaikille. Ja Samoin No niin, kiitos samoin. varmaan me jossakin nähdään. Elämä on semmoista. Se vie ja tuo. Se tuo. Joo. No niin, voitia! Ei mä niinku puukkoon mukana. Ei oo. Joo. Niin kato, mulla on täällä, mä mätän lunta tohon ja sitten mä painan sitä vaan tonne. Mä lähdin nyt pilkille. Sain kairan lainaa yhdeltä erittäin mukavalta poromieheltä. Kiitoksia vaan. Kuulemma tässä on hyviä harripaikkoja tässä matalikolla. Mennäänpä katsomaan, onko kala syönnillään. En tiedä yhtään paljonko tässä on vettä, mutta ei ne varmaan ihan kauheasti. Jää on vissiin jotain tommoista 40 senttistä. Ei ole ihan hirveästi vettä jään alla, mutta ehkä siellä mahtuu kala uimaan. Kato, ei mennyt kauan. Pieni ahven. Hän saa jatkaa matkaansa. Joku pieni siellä taas on kiinni. Liekö sama?
Näitä on vielä pienempi ahven. Miten pitäisikö mennä vähän tonne pidemmälle, jos tässä on tahvenparvi pyöreä? No niin, nyt olisi diskovalon aika. Alkaa hämärtää. Pieni tuulenvirekäyne. Nuo sormet jäätyy nopeasti. Se on kiinni. Se on niin kuin yksityisyrittäjä, ne rynkyttää aina viimeiseen asti oveen, että onko se varmasti kiinni. No niin, Tossa on se. avaan tänne. Eli paluumatka alkaa. Niin, paluumatka. 2 pysähdyksen taktiikalla. Mikä se homman nimi? Suksen pohjat jääty, kun hiihdettiin jäällä ja siellä oli vettä. Ainakin on pitoa sitten ylämäessä.
so fine so far. Perillä. Perillä Suomun ruoktu. Komia päivä. Paljonko on trakkerissa? 12.42. Voi ei. Niin vähän. No huomenna on varmaan saman verran, eikö se ole? Ehkä hiukka enemmän. Viimeinen yö ja viimeisen yön kunniaksi ajattelin siirtyä tänne telttamajoitukseen, koska nyt ei pakkasta oo, en tiedä paljonko, alle 10. Nyt koittaa vielä sille, että mahdollisimman vähän lunta tuosta tonne makuupyssiin sisään. Tänään oli kyllä tosi hieno hiihtopäivä. Kirkas keli ja ei ihan hirveästi pakkasta. Ja mun mielestä huomennakin pitäisi olla kai suht hyvä keli. Tuolko sataa nyt aika paljon lunta, että en tiedä miten pahasti tää teltta hautautuu tässä yön aikana. Sen näkee sitten aamulla. Mut joo. Hyvää yötä ja nähdään huomenna. Mistä mä menen pois? Tos oli vielä vähän hämärää kun lähdettiin hiihtää ja kun nyt alkaa päivä valjeta. Nyt on tosiaan viimeinen hiihtopäivä ja tarkoitus olisi tonne Kiilopäälle ehtii vielä niinku valosan aikaan. Kello on nyt jotain 10, eli tässä on 5 tuntia. Ja noin 14 kilometriä. Tällaista tähän aamuun. Teltassa nukuttiin ihan hyvin. Ja siis nytkään ei ole pakkasta kuin joku, oliko 7. Ihan mukava hiihtosää. Vahdettuja manteleita. Kuuraparta. Tai Thank you. kuuraviikset. No niin, tässäkö tää oli? 12 vuorokautta tunturissa. Joo. Hieno Hyvä. reissu. No niin, turvallisesti ehjänä hyvissä voimin Kiilopäällä.
oli hieno reissu ja täytyy kyllä tulla uudestaankin tänne UK-puistoon ehdottomasti. Metskataan vielä kamat autoon ja sitten lähdetään ajaa mökille päin ja pääsee saunaan. Kuollut mies pääsi perille. Ei mitään hätää. Hiihettiin sinne ja tultiin takaisin. Tässä ollaan. Huomenna junassa ja kaakaokupin ääressä. Näin se menee.